Oikein hyvää iltaa, arvoisa yleisö ja tietenkin rakkaat TVn katsojat. Hyvää iltaa kaikille. Vuonna 2012 TVn ääressä saatiin nauttia sairaan hyvästä huumorista, kuultiin ja nähtiin upeita esityksiä ja elettiin mukana suurissa tunteissa. Syntyi ilmiöitä, syntyi tähtiä, tähdet syttyivät uudelleen ja koko suomalainen televisiokulttuuri otti suuren harppauksen eteenpäin. Hyvä Suomi. Se on taivaan tosi. Ehdokkaat upean TV-vuoden 2012 parhaaksi viihde- ja musiikkiohjelmaksi ovat... Mikä täältä puuttuu kans Valkeakosken. Hyvät ja huonot uutiset. Nelonen ja Storio. The Voice of Finland. Nelonen ja Solar Television. Logomo katto on virallisesti räjäytetty! Mä en rupea analysoimaan mitä. Tää on se, missä rock'n'rollista on todellakin kyse. Vain elämää. Nelonen ja Zodiac Finland. Pipsa, mulla tää puhe kulkee niin hyvin, että avaa se kuori ja kerro, kuka voittaa. Suuri yllätys, vain elämää. Vuoden 2012 suurimmaksi TV-ilmiöksi noussut Vain elämää osui suoraan suoneen. Musiikin, tähdet ja heidän tarinansa ainutlaatuisella tavalla yhdistänyt menestyssarja jatkaa elämäänsä konserttilavoilla ja suomalaisten sydämissä. Hyvät naiset ja herrat, mun nimi on Anssi Rimpelä ja olen Vain elämää-ohjelman vastaava tuottaja. Vain elämää ei rikkonut rajoja, vaan se rakensi siltoja ja loi yhteyksiä eri musiikkilajien, eri artistien, eri sukupolvien välille. Ei ainoastaan TV-ohjelmassa, vaan myöskin kotikatsomoissa. Se on hyvin ohjelmalta, joka on vain viihdettä. Ja viihde parhaimmillaan luo elämyksiä, joka kasaa ihmiset yhteen. Sen vuoksi tässä on aika sanoa kiitokset niille tahoille, jotka mahdollisti tämän Vain elämyksen. Lämmin kiitos kanavalle, Nelonen Media, Olli Suominen ja Elina Piepponen. Erittäin suuri kiitos koko työryhmälle, johon kuuluu paitsi TV-väkeä, myös Hirvensalmen väkeä, hieno bändi, hieno kapellimestari, 7 upeaa artistia. Ennen kaikkea kiitos kaikille faneille ja katsojille, koska teitä varten näitä juttuja tehdään. Kiitoksia ja nyt mä luovutan puheenvuoron Suomen yhdelle valovoimaisimmista tähdistä, jonka kanssa oli suuri kunnia tehdä töitä, Katri Helena. Hyvät naiset ja herrat, Vain elämää -ohjelmassa kukaan ei voittanut eikä hävinnyt. Haluan kiittää tuotantoyhtiön kaikkia ihmisiä. Haluan kiittää Leri Leskistä orkestereineen. Te teitte niin hyvän ohjelman meistä, että nyt me voitimme. Kiitos yleisölle, kiitos ihanista palautteista koko syksyn aikana. Kiitos.